No, Kalpa on kiekollinen, liikkuva ja tulevalla kaudella myös tehokas. Yhtenäinen ja yhteisöllinen minun mielestä. No, mestaruutta ei ole vielä Kuopiossa muistaakseni voitettu, niin sitä lähdetään hakemaan. A-nuorten SM-kulta. Omasta mielestä hyvin, että tietysti tämä alkuhan on tutustumista ihmisiin organisaatiossa ja tietysti pelaajiin, mutta valmentajan työ on mun mielestä aika samaa, että tekee sitä sitten Oulussa tai tekee sitä Kuopiossa tai tekee sitä junioreissa tai aikuisten kanssa, että hyvin on alkanut.